No niin, morjesta ja tervetuloa taas uuden kuplavideon pariin. Saatiin eilen nostettua tämmösen tellingin päälle tää kori. On pikkusen mukavampi lähteä työstämään sitä. Ja se on sen verran paljon kapeampi tää teline, että pääsee helposti näitä helmoja täältä tekemään. Ja niistä lähdetäänkin nyt liikkeelle tommosista paikoista, mitkä joudutaan uusimaan joka tapauksessa. Ja vähän tarkastella, että kuinka laajasti. Ja nyt ainakin nämä astinlauda kiinnityspellit pitää uusia luultavasti molemmin puolin. Niiden edellisten paikkojen lisäksi mitä on katsottu. Elikkä nämä kynnykset täältä, mistä se tulee tuohon pohjalevyyn kiinni, ne oli niinku semmonen paikka, mikä mua pelotti kaikkein eniten, että onkohan se minkälainen, kun se pohjalevy oli niin kauheassa kunnossa täältä reunoilta, mutta nämä on aivan ehjät nämä kiinnityspinnat. Tosiaan täällä on nämä reijät, mistä se tulee pohjalevyyn kiinni. Ja siellä on vieläkin joku ikuisen vanhat vaseliinit täällä pohjassa, että nämä on niinku ehjät. Mutta astinlaudan kiinnityspelti, niin se menee niinku uusiin puihin, että se on huono tästä. Sinne on tietysti astinlauda ja tuo pellin väliin ajan saatossa kaikki paska jäänyt, niin tottahan se mätäneekin. Mutta oven alareunat on kovat kaikki. Mutta nämä tosiaan saa korjauspalana, niin nämä laitetaan uusiksi nuo pellit tuonne. Sama juttu toisella puolella. Täällä on vielä vanha astinlaudan riekalekin kiinni, mutta se on se pelti kyllä melko huonon näköinen tuolta alta. Se on pulteilla kiinni tässä. Olikohan 4 pultilla, 6 millin pultilla tossa toi astinlauta vaan kiinni. Mutta se pelti tosiaan menee uusiin puihin. Mutta täällä sama juttu, niin lämpökotelon pohja on ehjä ja samoin täällä sitten tämä mistä kori tulee pohjalevyyn kiinni, niin aivan on puhdas, siellä on vanhaa alkuperäistä maaliakin vielä tallessa, että se on pysynyt kumminkin. Onneksi siellä on ollut se alkuperäinen tiivistenauha välissä, niin tämä ei ole mennyt miksikään, vaikka se pohjalevy aika kauhean näköinen olikin. Konehuoneen puolelta mä oon purkanut sieltä nuo verhoilut sieltä tai äänieristin, miksikä nyt voi sanoa. Kuitenkin nämä suojat täältä pois. On suhteellisen hyvän näköinen täältä, mutta tuo on jonkun tunkkaamisen yhteydessä vääntynyt aika häjysti ja se on pikkusen tommoinen rapea oloinen, että voi olla, että joutuu jopa korjauspalan laittamaan nännekin molemmin puolin. Täältä puuttuu palaa. Tää tiivisteura hajonnut, mihkä tulee nämä konehuoneen tiivisteet. Että sinne tulee sitten korjauspalat. Tuolta on pikkusen, no tuo pelli itsessään on kasassa, mutta tämä tiivisteura on hapertunut tuolta. Mutta aika pienillä hommilla päästään loppujen lopuksi tämän kanssa verrattuna tuohon pohjalevyyn, että kyllä tästä on niinku mukava lähteä liikenteeseen. Sitä pitää nyt ruveta vaan purkamaan sitten. Luultavasti tuo takapelti ottaa kokonaan pois. Sieltä ottaa se on 2-kerroksinen tämä sisäpelti erikseen, niin ottaa se sisäpelti irti ja naputella suoraksi tämä. Se on taittunut, kun sitä on siirrelty pohjalevyä, niin se on aina raapassut sitten tietysti johonkin.
Mutta naputella se suoraksi ja laittaa se sitten vasta kiinni, kun saa tosiaan tänne nämä korjauspalat. Jostakin tuolta asti tulee korjauspala sitten, että nämä on niin huonona nämä alareunat, mutta tosiaan tää takapelti on onneksi ehjä, että se on nyt vaan ottanut vähän iskua, mutta ei oo mätä kumminkaan se. Pikkusen joutuu laittamaan paikkaa tännekin. Sitten molemmat kerrokset pois ja lappua päälle. Tonne on kaksi alimmaista lokasuojan kiinnikemutteria tehty uutta tai kiinnityspistettä kokonaan. Muut on paikallaan. No niin, nyt on tää kuskin puolen etunurkka saatu tehtyä. Se on 2 kerrokseen vedetty uudet pellit. Siellä on ruosteistot välissä tietysti. Ja toiselle puolelle tulee sitten vielä saumaan liima. Se on aika hyvä. Ja sitten sai justi vinguteltua pisteistä tuon takapelli irti tuolta. Tänne tulee ne korjauspalat, jotakin tällaista luokkaa ehkä muistaakseni. Tulee nämä takasiivet kokonaan uudet. Nämä on vähän pehemooset, mutta hyvin lähti tuo pelti tosiaan pois siitä. Siitä on hyvä jatkaa eteenpäin. No niin, nyt ollaan yövuoron päätteeksi lähdetty tien päälle. Mennään käymään Kokkolassa ja siellä Neoretrolta käydään hakemassa vähän korjauspeltejä ja käydään vähän katsomassa, että minkälainen mesta se oikein on. Ei muuta kuin tonne. Täällähän tätä volkkarikalustoa on vähän enemmänkin. Jos tältä tontilta ei löydy volkkarin osaa, niin ei mistään. Tässä juuri naureskeltiin, että nämä tilat vaan jatkuu ja todettiin, että oli hetki aikaa kierrellä, katsella. Täällä on jos jonkunlaista. Onko koskaan laskenut montako volkkaria on? Tai onko pysynyt laskussa mukana? Täällä on 100. Täällä on 100. Täällä. Toisessa paikassa vielä lisää. Joo, niitä on parista. Valtavat määrät. Että täältä löytyy ainakin tietoa sitten. Tietoa näistä vehkeistä. Aina vaan löytyy lisää. On hienoja vehkeitä. Täältä löytyy avomallia. Vähän vaiheessa vielä. Täällä on kattavasti. Löytyy vannetta ja osa on niin paljon, ettei mahdu kävelemään. No joo, nyt on saatu sitten kuplavolkkariin vähän osia taas. Siellä on kokonainen keulapala ja sitten onko ne nyt sisälokasuojan korjauspalat puskurikiinnikkeellä, mikä nyt ikinä onkaan, ja sitten astinlautojen kiinnityspellit uudet. Ja Ari heitti mulle siinä sitten oikein kunnon esittelykierroksenkin vielä, kysyi heti alkuun, että onko sulla kiire, että jos vähän käydään kattelemassa. Ja mä nyt tossa kuvasinkin muutamia paikkoja, mutta siis siinä oli vasta murto-osa siitä, mitä hänellä on sitä tavaraa. Ja sieltä tosiaan, jos ilmajärjestteiseen volkkariin tarvitsee jotakin osaa, ja sitä ei tuolta löydy, niin
Sitä ei löydy kyllä sitten koko Suomestakaan, mä oon aika varma siitä. Mutta aivan valtava hieno päästä näkemään tuota niin kuin livenä paikan päällä toi autojen määrä. Niin kuin Ari sanoikin tossa, että 200 autoa, noita volkkareita, niin se on aika järkyttävä määrä. Niitä on 2 eri paikassa, niin. Mutta todella hienosti kerännyt kalustoa ja oli mahtava päästä tosiaan tutustumaan paikkoihin, mutta nyt päästään sitten vähän tutkailemaan, millä lailla vaihdetaan sitä keulapalaa ja muutenkin noita korjauspeltejä, että tuleeko siitä yhtään mitään, mutta kyllä mä nyt uskon, että meillä on hyvät osat tuolla, niin eiköhän me päästä siitä eteenpäin. No niin, nyt on päästy palaamaan Kokkolasta kotitalliin ja tavarat otettu autosta pihalle. Elikkä meillä on nyt sitten keulapala kokonaisuudessaan täydellisenä uutta. Sitten molempiin kynnyksiin nuo astinlaudan kiinnityspellit uudet. Ja sitten vielä molemmin puolin nuo takasiivet, missä on nämä puskurin kannakkeet. Ne kokonaisuutenaan tuonne. Näiden sovittamisesta ja kopan palastelusta sitten lisää seuraavassa kuplajaksossa. Että siihen asti täytyy nyt odottaa. Alan kyllä kuvaamaan sitä jo tänään, mutta katsotaan koska saadaan jaksoa siitä sitten ulos. Joo.